kovaa tulee. Taisteluosasto 22. Tehtävät ja tarinan kulku tänä vuonna. Keskiviikkona illan päätehtävänä molemmilla osapuolilla oli ottaa haltuun ohjusasema Venäläisvuoren lähistöltä. Ja illan aikana Sevel Mining sai tämän aseman haltuunsa ja piti sitä onnistuneesti useampien tuntien ajan. Ohjuspatteri oli kuitenkin vioittunut ja vaati varaosia sekä osaavaa korjaajaa sekä varsinaisia ohjuksia. Ja tässä tilanteessa siirryttiin torstain puolelle. Torstaina päivän taisteluissa kyseinen ohjuspatteri ja vallattavat kohdepisteet vaihtavat omistajaa useasti. Lopulta Polaris Energy sai ohjuspatteri haltuunsa ja alkoi selvittää sen korjausta ja hankkimaan tarvittavia varaosia. Myös Sevel Mining oli kiinnostunut ohjuspatterista ja saikin illan aikana kolmiopaikannettua ensimmäisen ohjuksen, joka harmillisesti vietiin avoimen paikkatietodatan avulla heidän nenänsä edestä Polariksen toimesta. Polaris sai myös kerättyä ohjuspatterin puuttuvia osia päivän aikana ja osaavan laitteiston korjaajan, joiden avulla patterin käyttökuntoon saattaminen saatiin vauhtiin. Siviilit perustivat torstaina alueelle kuparikaivoksen, mutta se ei vielä herättänyt suurta mielenkiintoa taistelevissa osapuolissa. Lisäksi alueella vaikuttanut signaalilamautin saatiin purettua siviilien avustuksella. Tämä vapautti sen vaikutuspiirissä olleet 5 resurssi- ja lippupistettä vallattavaksi. Perjantai. Päivän päätehtävänä oli taistella Venäläisvuoren hallinnasta. Sevel Miningin näkökulmasta tehtävä oli hallita aluetta ja estää Polarista siirtämään ohjuspatteri hyvän tuliasemaan Venäläisvuorelle. Samaan aikaan siviilien kaivos oli jo täydennässä toiminnassa ja kaivosyhtiö Sevel Mining ei kuitenkaan saanut irrotettua joukkoja Venäläisvuoren puolustuksesta tehtävään, jossa sen oli tarkoitus ottaa kaivos haltuunsa. Päivän taisteluissa Sevel onnistui aluksi hyvin puolustustehtävässään ja hallitsi Venäläisvuorta onnistuneesti useiden tuntien ajan. Lopulta illan aikana Polariksen jatkuva hyökkäys tuotti tulosta ja ohjuspatteri saatiin alkuillasta kuljetettua hyvään tuliasemaan Venäläisvuorelle. Polaris onnistui myös päivän aikana paikantamaan alueella olevien ohjusten sijainteja ja hankkimaan tarvittavan tuliannoksen ohjuspatterin käyttöä varten. Ohjusten laukaisemiseen tarvittiin erikoiskoulutettua ammattilaista, jonka Polaris saattoi alueelle pian sen jälkeen, kun ohjuspatteri oli saatu haluttuun tuliasemaan. Tuliasema ei kuitenkaan ollut vielä riittävän ohjusten laukaisemiseen ja tämä syy oli puutteellisessa vioittuneessa tähtäinjärjestelmässä. Tämän vuoksi kohde oli merkittävä erillisellä merkkaimella ennen laukaisua. Onneksi Polariksen tilaama ammattilainen oli tuonut mukanaan merkkaamiseen vaativaa kalustoa, minkä johdosta kohde saatiin onnistuneesti merkattua läheetäisyydeltä ennen siirtymistä takaisin tuliasemaan. Kaivos tuhottiin täydellä ohjuslatauksella maan tasalle. Lauantai. Viimeinen päivä. Tuhottuaan kaivoksen Polaris Energy tehtäväksi jäi siirtyä pois toiminta-alueelta, samalla häiriten Sevel Miningin joukkojen vetäytymistä. Menetettyään mahdollisuuden kaivoksen hyödyntämiseen ei Sevel Miningilla ollut enää suurta intressiä toimia alueella ja se lähti määrätietoisesti taistellen poistumaan toiminta-alueelta. Ja tähän tilanteeseen loppui taisteluosasto 22. Muutamia havaintoja pelijohdon näkökulmasta. Pelialueen koko havaittiin juuri riittäväksi. Kuitenkin suurin haaste oli tiestö, mikä oli ennakkoon kyllä tiedossa, mutta oli hyvä, että päästiin kokeilemaan uutta aluetta verrattuna aikaisempiin vuosiin. Tulevaisuudessa todennäköisesti meillä on taas enemmän pelaajia, joten sen takia olemme aloittaneet uuden alueen katsomisen. Ja tällä hetkellä UPM, joka nyt omisti tämän vuoden alueen pääosin, niin on ollut suotuisa, mutta nyt sopivan alueen löytäminen on vielä kesken tällä hetkellä. Ja tiedotamme asiasta mahdollisimman nopeasti, kun tiedämme mahdollisen ajankohdan, jolloin järjestämme tapahtuman. Ja ainahan meillä on takataskussa toistaiseksi Padasjoki, jos ei nyt mistään muuta löydy. Ehasa kiittää tästä vuodesta ja nähdään ensi vuonna.